Märkä nurmi kimaltelee sateessa, niin kuin miljoona pientä tähteä välähtelisi. Se saa nurmikentän näyttää joka kerta vaan isommalta. Musta tuntuu pieneltä. Tänään on se päivä, kun mä rikon mun ennätyksen. Mä vaan tiedän sen. Välillä tuntuu siltä, että pallo liikkuu just niin kuin mä käsken. Kylmä maa. Betoni. Mut jos mä liikun, niin kylmä ei pääse muuhun. Maa tuntuu kovalta, turvalliselta. Siihen voi aina palata, eikä se koskaan työnnä pois. Tän siis mä tykkään olla liikkeessä, uhmata painovoimaa. Ihan niin kuin lentäisin. Musiikki, rytmi ja liike. Rytmi saa mut liikkeelle. Mä aloin jotenkin elää ja hengittää sitä. Ilman musiikkia en mä voi kuvitella maailmaa ilman musiikkia. Se pitää mut liikkeessä ja mä vaan tarviin sitä. Älä pysähdy. Liiku. Jokainen liike on seuraava alku. Ja kun on liikkeessä, niin tuntuu, että mikään ei voi pysähtyä. Pysy liikkeessä. Älä pysähdy. Säkin on se vanhalle jälle. Joka lyönnin jälkeen. Se saa mun enää aukeamaan. Sitten on paljon helpompi hengittää. No niin, hartiat rentoina. Kädet tiukasti paketissa. No niin, pysy liikkeessä. Muuten säkki pysähtyy. Tanssiminen on erilaista silloin, kun joku katsoo. Ja mä yritän miellyttää siinä ketään, mutta kuitenkin alkaa jännittää. Mutta se tuo siihen jotain lisää. Olo on jotenkin latautuneempi. Mut silloin ei voi epäonnistua, kun joku katsoo. Liikkuessa kaikki muu maailma ympäriltä katoaa. Jos liike lakkaa, silloin näkee, miten lähellä maanpinta on. Pallon pintaa osuva sade kuulostaa vittuilulta. Mä vihaan sitä ääntä. Älä pysäy. Älä pysähdy. Joskus tuntuu, että kaikki olisi vaan helpompaa, jos... Se hyvä olo, mikä mulla tulee onnistumisen jälkeen. Sä mut liikkumaan huomennakin. Mä tykkään siitä, että voi liikkua silloin kun tahdon. Ja aina silloin kylmä betoni tuntuu lämpimältä jalan alla. Ilman musiikkia ei tästä tulisi mitään. Märkä nurmi kimaltelee, niin kuin miljoona pientä tähteä välähtelisi.
saa nurmikentän näyttää joka kerta vaan isommalta. Vai mitä?